vatsalihastreeni. Nyt kun meillä on painot nilkoissa, niin meillähän on periaatteessa kaveri pitämässä nilkoista kiinni. Joten me voidaan tosi helposti itsekseen lähteä tekemään perusvatsarutistuksia. Jalat pysyy tukevasti lattiassa ja päästään nousemaan tekemään vatsarutistuksia. Ja toinen todella tehokas vatsalihasliike. Otetaan painoa vähän vähemmäksi. Mennään selin makuulle. Päätä vähän ylös. Lähdetään tästä polkemaan jalkoja kohti maata. Erittäin tehokas vatsalihasliike. Mulla on 2 kiloa per jalka painoja ja kyllä tuntuu. Painoa voi käyttää myöskin vatsalihaksissa vatsakiertoon.